IPK-hyökkäjä Juha Virtanen. Hokki voitti juuri päättyneen harjoitusottelun täällä Kajaanissa maaliin 6-5. Alku lähti jälleen IPK:lta huonosti käyntiin. Miksi se on tällä kaudella ollut niin useammassa pelissä? Joo, meillä on ollut aika murhegryni tuo alku, että en tiedä mikä siinä on, että eikö olla valmiita peleihin vai mikä, että onko tämä nuori joukko, että ei oikein tottunut siihen, että kyllä pitäisi heti olla valmiina peliä. Se on vaikea sanoa, mutta mä uskon vaan, että se on se pelien valmistautuminen se syy. Siihen pitää panostaa enemmän. Minkälainen muuten peli tänään oli? No oli ehkä vähän semmoinen diipa-dapa peli, että kummatkin varmaan ottaa jo sarjaa vähän, että sarjaa ottaa vähän. Oli vähän semmoinen ohipelaamisen oloinen peli tänään. Miten se nyt on perjantaina vielä vastassa? Hermes Kokkolassa se on viimeinen harjoitusottelu. Miten siihen valmistaudutaan ja sarjan alkuun? No joo, no se on viimeinen sarjapeli ja tosi tärkeää, että saadaan se. Saa hyvää peliä siellä alle, että on hyvä lähteä sarjaa pelaamaan. Ja tulisi paljon onnistumisia ja se voittokin totta kai ruokkii sitä sarjan alkamista.